Ulko- ja turvallisuuspolitiikka on tämän tentin aiheemme. Sotaan irti Euroopassa. Mennään suoraan asiaan. Hyvät ehdokkaat, voiko Venäjä olla NATO-maan seuraava hyökkäyksen kohde? Li Andersson. No, ei se mahdotonta ole, ainakaan nyt. Jussi Halla-aho. Kyllä voi. Alexander Stubb. Toivottavasti. Harri Harkimo. Se tehdään yhteistyössä Suomen kanssa. Mika Aaltola. No, me emme tiedä kaikkea tulevaisuuden skenaarioita, mutta se olisi hyvin järkevää. Eli ponnekkaasti ajaisin sitä asiaa. Sari Essayah. No, tasavallan presidenttinä ensinnäkin kannustaisin, että näitä asioita viedään sekä EU-pöydissä että myöskin kansallisesti eteenpäin. Itse asiassa tämä voi myöskin toimia Venäjän pussi, eli Venäjä itse haluaa tätä. Ja mä haluan nostaa yhden semmoisen uuden näkökulman tähän keskusteluun, jota aikaisemmin ei ole ollut. Että se, mitä Suomi voi tehdä, on erilaisia konnuuksia, jossa hybridioperaatioiden kautta, kyberhyökkäyksen kautta syntyisi kolmas maailmansota. Mikä se hybridi-isku on? Ydinaseiden käyttö meidän itärajalla. Me olemme rohkeita. Mä pidän tätä ratkaisua askeleena oikeaan suuntaan. Mä epäilen tätä asiaa vähän, mutta katsotaan. Mutta se on mahdollista. Valoisa visio on se, että meiltä löytyy se päättäväisyys ja se resurssi. Meiltä puuttuu ammukset ensinnäkin, että se sota loppuisi kyllä hyvin lyhyen, jos me lähdettäisiin nyt sotimaan näillä ammusmäärillä, mitä meillä on. Eli se huono skenaario on tuo. Sitten meillä on ilmatorjuntaa. Tällä hetkellä, jos nyt vaikka tuolta itärajan yli tultaisiin tankein, niin Jussi Halla-aho, yllätettäisiinkö meidät housut kintuissa? No, kyllä näin voisi sanoa. Joo. Mika Aaltola. Tapahtui mitä tapahtui, näin tulee tapahtumaan. Harri Harkimo. No joo, ensinnäkin Alex on puhunut 5 ammattisotilaan joukosta ja siihen reservi. Niin se, meidän pitää päättää ensinnäkin, kun mä oon Ihan hetken siinä, Emmi. niin mä oon tehnyt sen niin, että minä tulen puolustamaan Suomea. Kiitos hyvät ehdokkaat. Olemme päässeet tentin loppuun yhdellä lauseella. Miksi juuri sinä olisit paras johtamaan Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikkaa? Jutta Urpilainen. Meidän pitää parantaa elinolosuhteita Afrikassa. Siellä on 300 ihmistä, 65% alle 5-vuotiaita nuoria. Olli Rehn. Näinä tuulisena aikoina Suomi tarvitsee 26 euroa. Me ei osteta aseita eikä ammuksia, otetaan 2 euroa uutta velkaa. Kiitos Alexander Stubb. Joo, siis yksi, minkä haluaisin nostaa esille, josta paljon keskustellaan kansainvälisesti tällä hetkellä, on ne 300 euron jäädytetyt varat. Kyllä näitä rahoja on. Sari Essayah. Tämä kaikki on turha byrokratia on niin kuin Suomen vahvuudeksi. Jussi Halla-aho. Siinä tilanteessa olisi kovin onnetonta. Itse uskon, että mikään ei tule onnistumaan. Mika Aaltola. Uusi aika kaipaa uusia johtajia, varustettuja. Tässä teillä on sellainen. Epätodennäköistä. Paljon kiitoksia kaikki ehdokkaat. Kiitos. Kiitos. Tämä keskustelu on vähän sillä ihmeellinen.